Oi vittu, tää on kiva löytö. BSE 125. Pitbike 500 € Porvoosta. Käyttäjä lähetti meille tän. Lifan 125 kuutiosenttimetriä neliläppäri, joka käynnistyy ensimmäisellä polkaisulla. Uusi ketju, siisti carbon fiber, äänenvaimennin, uusi ilmanpuhdistin, pikakaasu. Ulkonäöltään siisti ja hyväkuntoinen. Sininen väri näyttää hyvältä. Tää on kevyt ja helppo pitbike, sopii aloittelijalle tai pihakäyttöön. Nyt, tässä on yksi juttu, mitä pitää tietää. Kytkinlevyt on todennäköisesti kuluneet ja vaativat huoltoa tai vaihtoa. Tällä hetkellä 1, 3 ja 4 vaihde toimii, mutta hinta on hyvä tälle paketille ja moottorin kunto on selvä plussa. Jos haluat näyttää oman pitbiken tai mopedisi meille, linkki on bio. Tehdään video ilmaiseksi kesäkuun loppuun asti.